samaa suota, mitä on nyt monta syksyä tehty. Tää on nyt semmoista kohtaa, että niin, täältä ei energiapuuta kerätty ollenkaan. Mentiin raivuusahalla vaan eteenpäin ja sitten jossain vaiheessa huomattiin, että niin, välillä on niin isoja puita, että niin, ottaa moottorisaha mukaan ja kyllä tänne on ruvennut männyt lahoamaan. Ja on sinne tullut muutama isompikin puu. Mutta sielläpä ne on nyt sitten lannoitteena. Muutama vuosi vielä eteenpäin, niin sitten otetaan tähän harvennus. Tätä saman sua historiaa. Tai joskus 70-luvulla, niin ensimmäisen kerran oitettu. Tätä on ollut silloin ihan semmonen avosuo. Tätä on osittain niin lapiolla ja osittain sitten niin auralla tehtyjä ojia. Sitten kun itse tässä 90-luvulla kiinnostui tästä metsän hoitamisesta, niin paljon oikeastaan se oli tämän näköistä. Ei paljon isompaa puuta ei ollut. Onhan tännekin nyt tullut isompia puita. Tähän on kaksi ojitusta tehty. Ensimmäinen ojitus tehtiin sillä lailla, että niin tuohon niin kuin tuossa nyt näkyy vanhaa ojaa. Niin sitten tuohon vedettiin niin kuin sarkojen väliin, niin siihen kaivettiin sitten uusi oja. Siinä ei ollut puuta. Osa vanhoissa ojapenkoissa, niin niissä oli hyvinkin puuta, mutta sitten tuossa keskellä ei ollenkaan. Sitten kun sitä lannoitusta ruvettiin tänne suunnitteleen 2009 vuonna, niin sitten aukastiin vielä nämä vanhatkin ojakkerät. Niistä saatiin puita ja saatiin maksettua sitten niin sitä lannoitusta, niin ne täytyy aukasta. Silloin kun täällä ensimmäisen kerran kävi, niin täällä ei oikeastaan ollut, ei ollut kaksista puustoa, ei ollut. Ja nyt kun tänne tultiin sitten 17 vuonna, niin esimerkiksi tällä kohtaa, niin sitä pääsi sillä tankillisella, niin sillä pääsi semmoisen 5-10 metriä. Eli ensin mentiin raivuusahalla, sahattiin tankkipari ja sitten otettiin moottorisaha ja sitten ruvettiin tekemään energiapuuta. Entäs tämän nyt tämän tulevaisuus? Nyt tässä on vaihtoehtoja todella paljon. Täällä on nyt kaikenikäistä puuta. On nyt ihan tuommoista taimikkoa. Sitten on tuommoista isoa varttuneempaa. Eli tässä voisi tehdä sillä, että niitä ottaisi kaikki puu pois ja antaisi tuon taimikon tuolta, luontaisen taimikon tulla sitten itsestään. Sitten yksi vaihtoehto on se, että niin otettaisiin harvennus. Ja sitten saataisiin jossain vaiheessa tänne tehtyä päätehakkuu. Tästä voisi tehdä semmoisen jatkuvan kasvatuksen metsikönki. Eli tässä on paljon vaihtoehtoja ja sitten huomataan, että ne on sillä lannoituksella ja ojituksella ja harvennuksella, niin on sillä iso vaikutus tuohon männyn kasvuun. Sitten ne puut, jotka on silloin ensimmäisestä hoituksesta lähtenyt kasvuun ja kasvaa ja hyötynyt siitä, niin onhan tää nyt jo ihan hyvä, jos on rinnan korkeudelta niin 25 senttiä. Tämähän on jo tukkipuu. Se on toinen ojan väli.
Kyllä tänne hyvä mettä on saatu tehtyä. Töitä on tehty kyllä tänne eteen kyllä todella paljon ja monta päivää täällä on tullut vietettyä ja bensaa on mennyt hirmuiset määrät ja mönkijällä on ajettu puita kovasti. Mutta on tähän nyt saatu sitten kunnon metsä. Kaikkia puita ei tarvitse ottaa pois. Siinä on hieno luonnon taideteos. Jääkö se nyt kasvaa? Puita ei ole energiassa laitettu. Tästä on nyt tehty tämmönen linnun pesäpuu ja näyttää sinne, että sinne on jo pesä tehtykin.